Tervetuloa mukaan tänne ihka toiseen, ei voi sanoa ihka toiseen, mutta mä sanoin sillä, että ihka toiseen Bueno Castiin. Ja tässä on pari viikkoa mennyt, että ollaan tätä podcastia tehty ja tänään uuden vieraan kanssa. Tervetuloa Anu. Tervehdys. Kuka sä oot ja miksi sä oot täällä tänään? No, mä oon Anu Rautama ja mä oon täällä tänään varmaan sen takia, kun mä oon Ehytillä töissä, niin tää liittyy nyt jotenkin tää juttu mun töihin aika oleellisesti. Joo, mä kutsuin sut tänne mukaan, koska tarkoitus olisi, että vähän pohdittaa sitä, että mitä kaikkea muuta me tehdään. Koska mä katsojat varmaan tuntee meidän Bueno Talk YouTube-kanavan ja nyt ehkä tämän castingin. Ja mutta me tehdään täällä talossa paljon muutakin ja sä oot yksi avainhenkilö tietyn tyyppisessä hommassa, mitä mä täällä tehdään. Joo. No, mitä sä teet työksessä? Okei, mitä mä teen työkseni? Mun titteli on koulutussuunnittelija, mutta se nyt ei ihan älyttömän paljon välttämättä kerro kenellekään yhtään mitään. Mutta mä oon Ehytillä koulutyön yksikössä töissä koulutussuunnittelijana ja vastaan parista eri asiasta. Mä vastaan ensinnäkin meidän kouluttajaverkostosta ja sitten mä vastaan meidän toisen asteen, eli siis ammatillisen puolen ja lukion puolen menetelmistä. Semmoista kuin ryhmäilmiö, päihdeilmiö. Ja pakko tähän väliin sanoa, että me siis ollaan vuosi tehty yhdessä näitä ryhmäilmiö, päihdeilmiö tunteja. Ja jos olette toisella asteella, niin ilmoittakaa opettajalle, että haluatte tilassa sellaiset täältä meidän Ehytistä. Miten sä oot päätynyt tekemään juuri näitä hommia tänne meille? Okei, toi on nyt mitenkään pitkä historia. Mä tämän nyt höpöttäisin. Siis ihan alun perinhän mä oon siis nuorisotyöntekijä, kirkon nuorisotyöntekijä lähtökohtaisesti ja tehnyt siis lasten ja nuorten kanssa koko mun työhistorian. Enemmän mä oon sitten kuitenkin järjestöpuolella. Et mä oon ollut semmoisessa firmassa kuin Helsingin NMK tosi pitkään aikaa töissä ja siellä olin nuorisotalon johtajana ja johtavana nuorisosihteerinä ja tämmöisiä hommia on tehnyt. Ja sitten on nyt jatkanut näitä nuorisotyöhommia tällä saralla. Ehkä se vähän päihdetyön tavalla. Taas niin saralla itse asiassa nuorisotyöhän monella tapaa muutenkin ja itsessäänkin ehkäisevää työtä. Joo, näin on. Ja sitten päädyit tänne tekemään tuollaista hommaa. Joo. Sä puhuit kouluttajaverkostosta. Joo. Mikä on kouluttajaverkosto? Kouluttajaverkosto on valtakunnallinen verkosto ja siellä on semmoisia ihmisiä töissä. Okei. Joo. Okei. Ei ole eläimiä, ihmisiä töissä, jotka vetää meidän koulutyön menetelmiä. Meillä on siis alakoululaisille, yläkoululaisille, toiselle asteelle ja sitten on myöskin vanhemmille ja opettajille erilaisia menetelmiä, mitä ympäri Suomen pyöritetään ja niistä suurimman osan vetää meidän kouluttajaverkoston jäsenet. Sitten loput vedetään me koulutussuunnittelijat. Joo. Paljon siellä on jengiä ympäri Suomea? No se tietysti vaihtelee, kun osat on välillä aktiivisempia ja osa sitten välillä taas ei. Mutta jos esimerkiksi viime vuodelta katsoo, niin vuonna 2018 niin 56 eri kouluttajaa sai palkkiota meidän koulutuksista. Joo. 56. Joo. Se on aika paljon. Niitä on enemmän listoilla, mutta kun ihmisillä on elämäntilanteet vaihtelee, niin sitten voi olla, että pitää välillä taukoa tai ei pysty ottaa niin paljon keikkaa tai muuta. Joo. Sanoit, että tehdään koulussa töitä. Miksi ehkäisevää päihdetyötä tehdään koulussa? No, ehkäisevää päihdetyötä tehdään koulussa sen takia, koska siellähän koulussa on paljon väkeä. Se on semmoinen paikka, missä tavoittaa niitä lapsia ja nuoria kaikista eniten, koska siellä he on läsnä. Eivät pääse karkuun, mutta se ei ole tämä oikein peruste, vaan ihan oikeasti, että siellä sitä kannattaa sitä ehkäisevää työtä tehdä, koska tavoittamus on niin laaja. Joo. Onko se jotain muuta? Se on ainoa ympäristö, joka tavoittaa niin paljon itse asiassa ihmisiä. No niin, on se. Jossain vaiheessa joku rippikoulu on tavoittanut aika paljon, mutta ei sekään tavoita enää niin suurta prosenttia. Niin, kun koulussa on, ei itse asiassa ihan 100, mutta melkein 100 prosenttia. Kyllä. Joo. Se on näkään järkevääkin tästä koulusta töitä. Ja toki se kuuluu myös koulun opetussuunnitelmiin ja noihin tavoitteisiin myöskin nämä ehkäisevän työjutut. Että se on ihan oleellinen peruste myöskin, että heidän myöskin kuuluu oppilaitoksena kantaa vastuuta tästä. Joo. Minkälaisia tyyppejä siinä kouluttajaverkostossa on? Mitä tarvitsee, että voi toimia kouluttajana, ehkäisevän päihdetyön kouluttajana? No ensinnäkin tietysti on tosi tärkeää, että osaa ja uskaltaa olla lasten ja nuorten kanssa. Ja on jopa semmoinen niin kuin voimakas halu tehdä sitä, koska sähän teet pääsääntöisesti niiden lasten ja nuorten kanssa niitä hommia. Ja kokemus siitä, että varsinkin se, aika moni suhtautuu teineihin ehkä vähän varauksella, niin sun tarvii olla sen tyyppinen esimerkiksi, että sä osaat mennä se sopivasti rohkeutta, sopivasti huumoria. Ja sitten mitä tarvii myöskin, niin se, että sä uskallat ja osaat olla ryhmän kanssa. Että tavallaan se, että sähän tuut siihen porukan eteen aina
uusi porukka edessä ja miten sä otat sen haltuun lyhyessä ajassa, niin tämmöisiä skillsejä tarvii olla. Toki ne on myös semmoisia taitoja, mitkä kehittyy matkan varrella myöskin, että niitä on hyvä omata, mutta ne myös kehittyy tässä, mitä töitä tekee. Miksi tarvii osata olla ryhmän kanssa nuorten kanssa? Ehkä se on päädytty jo sitä, että sinne mennään ja näytetään sellaisia mustia keuhkoja ja sit kerrotaan, että jos tupakoit, niin sit sulle tulee tästä mustat keuhkoja. Eihän sen tarvitse mitään. Joo, mäkin osaisin tehdä sitä. Mikaelin tarvii lueskella vähän tutkimustuloksia ja huomata, että vaikuttavaa päihdetyötä on jonkun muun tyyppinen tutkimusten mukaan. Me tietysti yritetään ainakin tällä ehytiellä, pyritään tekemään semmoista, mikä olisi semmoista vaikuttavaa. Ja se semmoinen vuorovaikutuksellisuus, keskustelut ja semmoiset, ne on se, mikä oikeasti on se, mikä nuoriin eniten vaikuttaa. Ja juuri se, koska sieltä ei tulla ylhäältä päin nyt sitten sanomaan, että miten teidän pitäisi tehdä, vaan pyritään saamaan nuorilta iteltään sitä niin kuin ajatusta ja pohdintaa ja saada heidät keskustelemaan asiasta. Niin silloin sun täytyy pystyä hallitsemaan ryhmää ja kohtaamaan niitä nuoria, olemaan aito ja antaa myöskin heille sitä niin kuin ääntä, koska se tulee heiltä kyllä, se mitä sieltä on tullakseen. Niin. Että vastoin tällaista yleistä olettamusta, niin nuoret eivät ole kauhean tyhmiä. Ei, vaan niistä voi oppia joka kerta heidän jutuistaan. Jotenkin näkökulmia, mitä tulee nuorilta, niin sitä on aika makea nähdä. Joo, se on kyllähän totta. Ja mekin itse asiassa, tietysti meidän Buona Talk-toiminnassa myös. Seba on muutaman videon tänne tehnyt, että voin kysyä ihan mitä tahansa. Ja näitäkin videot voi aina kommentoida. Me yritetään kanssa saada ihmisiä puhumaan meidän kanssa, koska se on, niin kuin sanoit, tutkimuksiin perustuenkin ihan oikeasti. Se on asia, mikä auttaa asiaa eteenpäin. Sä oot paljon noihin meidän kouluttajiin yhteydessä, niin minkälaisiin kysymyksiin, tai minkälainen se on se, mihin kysymyksiin ne joutuu vastaamaan tuolla kouluilla? No tokihan aika usein kouluttaja mietittää just se ryhmä. Että vaikka heillä on sitä osaamista, niin että miten mä nappaan sen, sulla on joku 90 minuuttia niiden kanssa. Että miten mä pidän jotenkin sen, on niin kiinnostava se mun asiani kanssa, että se pysyy se juttu jotenkin hallinnassa ja pysyy se keskustelu yllä. Miten mä hubussa keksin semmoisia kysymyksiä esimerkiksi, että se johtaa niin kuin oikeaan suuntaan. Tai miten mä en höpöttele liikaan itse, vaan muistan koko ajan, että ne nuoret on ne, keltä se ääni tulee. Että jotenkin siihen liittyviä. Toki myös ihan semmoista, että miten mä hallitsen ryhmää. Et koska ne on oikeasti, nehän saattaa katsoa sitä uutta vierasta ihmistä innoissaan ja keskittyä just siihen. Tai sitten ne testaa. Et siinä on myöskin, ja sitten kun sä oot vaan sen yhden kerran, niin sä et pääse ihan hirveästi korjaamaan jälkikäteen. Joo. Ja mitä jos toimeen katsoissa on, ja kuuntelijoissa on nyt sellaisia, jotka haluaisi kouluttajaksi? Miten kouluttajaksi pääsee? No toki meillähän siis on, meillä on rekrytoinnit pelipuolelle kerran vuodessa ja päihdekasvattajaksi pari kertaa vuodessa. Ja niistä meidän nettisivuilta löytyy sitten informaatiota. Mutta toki kannattaa, ja Facebookista myöskin, ehytin Facebookissa tulee ilmoituksia. Mutta toki on hyvä niinku tietää, että ihan, niinku, ihan aloittelijana ei ehkä kannatakaan lähteä. Et jos sä vasta harkitset sitä, että nuorisotyö on esimerkiksi sun juttu tai sua vähän ehkäisevä työ kiinnostaa, niin voi olla, että kannattaa pikkusen kerätä pikkasen sitä kokemusta vielä. Toki ikä ei ole välttämättä se juttu. Meillä on kouluttajissa niinku ikäjakaumalta varmaan 20 siitä kohtaa, reilun 50 on ikä. Et meillä on niinku kauhean eri ikäistä porukkaa, mutta et voi olla tosi nuorikin ja tosi taitava. Että. Joo. Ja totta kai aina siis kannattaa, että jos on semmoinen olo, että rekry kannattaa napata kiinni ja hakea myöskin. Ja antaa meidän päättää, oot se sitten se. Niin, kunhan jotain nuorten kanssa tehdä. Joo, sitä. Okay. Kyllä. Joo. Se kyllä. Partiolaisia ja nuorisoohjaajaksi opiskelevia. Kaikennäköistä. Ja myös on sillä, että on niinku tavallaan oma kokemus ja niinku koulutus on enemmän yksilöpuolelle. Joo. Ja silti on se, että haluaa lähteä ryhmien kanssa ja pystyy ihan hyvin toimimaan. Että. Joo, kuulostaa hyvältä. Hei, onko sinun työ rankkaa? Ai, toi on paha kysymys, jona, että mikä on niinku kellekin rankkaa. Siis välillä niin on tosi vaikea kysymys. No siis voi olla haastavaa, siis hektistä. Voi olla välillä, siis kiireistä voi olla välillä, että jos on koulutuksia paljon pyörimässä ja sitten mä tykkään tietysti itse myöskin, että on sopiva kiire, se saa mut niinku hyvään suoritukseen enemmän. Mutta että sitten on totta kai niitä, että joskus tulee peruutuksia tai semmoisia, että sitten joutuu sumplimaan niitä koulun kanssa niitä juttuja. Niitä aina sattuu ja yleensä ne saadaan niinku hoidettua. Mutta että kyllä se on ehkä semmoinen, en mä niinku kauhean rankkana sanoisi, hirveän mielenkiintoinen, vauhdikas.
Mutta sopii mulle kyllä tämä työnkuva tällä hetkellä ainakin mun piirtaan ihan hyvin. Joutuu vähän kuitenkin olla silleen, no saatavilla, varuillaan. Varuilla, joo. Ja sitten totta kai tässä on itselläkin työssä, että välillä kun mä oon täällä toimistolla ja vastaan niistä, täältä käsin niistä koulutuksista ja kouluttajaverkostosta versus myöskin itsekään kouluttamassa välillä, niin sitten ne tilanteet voi olla sitten toisen tyyppisiä. Että samoja ryhmäjuttuja joudun itsekin miettimään. Oli sitten kohteena ne aikuiset ammattilaiset siellä ryhmäilmiössä tai sitten ne opiskelijat siellä päihdeilmiössä, niin siellä voi tulla haastavia tilanteita ja semmoisia. Aikuisia myös. Kyllä. Minkä takia aikuisia koulutetaan? Eikö aikuiset tiedä kaiken jo? Kyllä ne paljon tietääkin. Mutta joskus aikuiset tarvitsevat muistutusta asioista, että meillä tosiaan tuo ryhmäilmiö, niin siellä muistutetaan opettajia ja oppilaitosten henkilökunnan jäseniä siitä, että oikeasti nuorille ihan tosi tärkeää on se, millainen ryhmä on, missä hän on. Että se, että olisi semmoinen hyvä ryhmä, mihin kuuluu, vaikka just siellä koulussa, niin se voi vaikuttaa hyvinvointiin tosi paljon. Jopa niihin opintoihin ja miten ne etenee. Joo. Opettajalla on niin paljon muutakin, niin saattaa välillä tämä unohtua, niin me ollaan vähän muistuttelemassa siellä yhdessä juttelemassa, että niin. Hei, tämä on tärkeä juttu. On tärkeää, että on kavereita, että ystäviä. Ja että kaikki pääsee niihin porukoihin. Niin. Koska oikeasti on niin, että jos jätetään nuoret itsekseen ryhmäytymään, niin ei ne ryhmäydy kuin jotenkin ehkä vähän vinoon. Että sinne jää aina joku ulkopuolelle. Että tarvii oppilaitoksessa joku aikuisi, joka vähän katsoo siihen päälle, että kaikki pääsisi mukaan. Niin. Kuulostaa sillä niin kuin ihan pikkulasten jutulta, mutta sitä pitää myös aikuisten katsoa niin kuin niiden nuorten ja vielä siis toisen asteen opiskelijoidenkin kohdalta, että... Niin, tästä saa sen mielenkiintoisempankin aika laajemman keskustelun koko Suomen yhteiskunnan kannalta, miten syrjäytyminen, miten se vaikuttaa ja kaikkea tämä, mutta... Ja ehkä se vähän päihdetyöhön hän tämä liittyy. Niin. Monet opettajat kysyvät, miksi tämmöistä. Niin oikeasti, kun ihmiset aika usein ryhmäytyy päihteiden avulla. Aikuiset ihmiset ja nuoret ihmiset. Ne on tosi tärkeää, että jos saisi semmoisia kokemuksia semmoisesta ihan päihteettömästä ryhmästä, missä olisi tosi hyvä olla. Niin. Niin se, että oikeasti mä voin ihan omana ittenäni olla... päihtymättä ja silti kuulua ryhmään ja tuntea niin jotenkin semmoista yhteenkuuluvuutta. Niin semmoisia kokemuksia halutaan niin lisätä. Se taitaa olla, että nykyään itse asiassa enemmän onkin myös sellaista. Että jotenkin tuntuu, että omassa nuoruudessa, silloin kun minä olin nuori, niin omassa nuoruudessa päihdetty oli tavallaan jopa tietyissä porukassa ainoa tapa ryhmäytyä. Niin nykyään jotenkin tosi tyhmä puhua siitä, että sallitaan enemmän sitä, että porukassa voi olla ilman, että onneksi on näin. Kyllä tämä on suuntaus. Mutta edelleen se on monelle niinku ulossulkeva tekijä, että sä et juo. Et se riippuu ihan mihin porukoihin sä ajaudut ja millaisessa ryhmässä, millaisessa luokassa sä oot. Niin. Ja millainen läheinen kaveripiiri sulla on vai onko se niinku semmoinen lonely rider, joka sit etsii sitä paikkaa sen, niin mihin sä silloin ryhmäydyt ja minkä avulla. Niin, niin ja minkälainen vapaa-aika on, että mitä sitten, mikä porukka siellä on. Niin, kyllä. Mitä sä teet vapaa-ajalla? Mä? Joo. Niin. No mulla on ne kolme lasta, jotka vie aika kivasti mun vapaa-aikaa. Se on ihan positiivinen juttu, että ne on olemassa. Ja että heidän kanssaan voi sitten säätää, vääntää ja iloita joka sortimenttia. Mutta jos mä oikein saan itse valita, niin kyllä mä mun vapaa-ajalla kuuntelen musiikkia kohtuuttoman lujaa. Sanoo mun lapset, teinikin. Mä en osaa kuulemma kuunnella sivistyneesti musiikkia. Häh? Autossa pitää huudattaa. Joo, kyllä esimerkiksi. Ja sitten mä niin teen kyllä käsitöitä. Okay. Ompelen, ompelukoneella. Tällä hetkellä se on tärkeää harrastusta. Tekisin enemmänkin. Mutta mekkoja on jo aika liika paljon, niitä mä oon ompellut. Tietysti sekin vähän rajoittaa, että mikä on järkevää. Okei. Okay. Puhutaan sellaisesta. Aa, totta. Joo, tuo vinkata. Mä olen myös ompellut tämän päälläni olevan automekon. Jes, tajusin vihjeen, kyllä. En osaa mainostaa, musta ei vielä selvästi ole tämmöistä markkinoijaa tulossa. Kiitos Seba sieltä kameran takaa. Näin sitä on. Joo, mutta se on semmoinen, että pääsee käsillään tekemään jotain, niin se on tosi tärkeää. Joo. Okei. Nyt ollaan saa se alueella, mikä on niin kuin näin multa. Wiu, ei wow, mitään. Jo. Kyllä mä oon joskus ompelukoneen ajokortin alakoulussa ajanut. Voi. Sen jälkeen olen ehkä 3 kertaa koskenut tuollaisen. Tiedätkö, mulla on vielä semmoinen ompelukone, missä ei tarvitse käyttää sitä painijalkaa ollenkaan, vaan painetaan vaan nappia. Ihan törkeen kätevä. Se onnistuisi, kun se ajokortti sulta vielä paremmin. Se on tosi hieno. Mutta siis eikö se ole vaikeaa, kun sehän tarvii 2 kättä ohjaamaan sitä, niin että se jalalla painetaan? Vai miten se niin kuin toimii? Ei, kun se on vaan ihan ylikätevää. Se pitää itse kokea. Okei, mun pitää joskus tulla teille ompelumaan. Tämä on ihan ylikätevää myös semmoisille lyhyille ihmisille, niin kuin lapsille. Okay. Että sitten tavallaan, kun jos ei sun jala tulettu polkimille, niin sun ei tarvitsekaan ylettyä polkimille, kun sä voit niin kuin painaa nappia. Vaatii se tekniikan kyllä. Mutta se on aika kätevä. Okei. Sä et pysty enää mihinkään. Ei, mä en pysty enää mihinkään. Nyt oli silleen, joo, että maailma avautui mulle juuri. Tämä on tosi hieno. Joo. Okei, sun pitää opettaa mun joskus ompelemaan. Joo. Joo. Hei, me olemme jokaiselta meidän podcast-vierailta kyselleet Bernard Pivot'n kysymyssarjan.
Oletko valmis tähän? Olen valmis. Puheripulini kanssa tosi vaikea ehkä tiivistää. Yritän. Nopeat vastaukset. 10 kysymystä. Ei tarvi hirveästi selitellä. Seba selitteli ihan hirveästi viimeksi, kun meillä oli. Mutta mä en voi välttää sitten, jos mä joudun jossain selittämään, okay, koska muuten käy huonosti. Ei se mitään, vähän saa selitellä. Okei, mutta joka tapauksessa. Ensimmäinen. Mistä sanasta pidät eniten? Syli. Syli. Okei. Okay. Mä nyt selittelen. Sitä ei tarvitse selitellä. Mistä sanasta pidät vähiten? Näihinhän liittyy aina siis tämmöiseen, niin kuin, no joo, välinpitämättömyys. Okei. Okay. Yläkin. Onko se niin kuin laajempi ongelma, vaan pelkkä sana, mikä on ikävä? Tässä on just tämä, että kun mä en osaa ajatella sitä ihan just niin kuin vaan niin kuin pelkkään sanaan. Okay. On rumempiakin sanoja, mutta kun siihen liittyy niin paljon kaikkea kurjaa siihen välinpitämättömyyteen. Joo, sen ympärille. Joo. Totta. Mikä asia innostaa sinua? No kohtaaminen. Kohtaamiset. Okei. Okay. Se on muuten loistava vastaus. Miksi mä en keksinyt tota? Sori. No mikä sammuttaa sun innan? Semmoinen epämääräisyys. Epämääräisyys? Joo. Okei. Okay. Saa mistään kiinni. Mä tykkään ratkoa kyllä ongelmia, mutta sitten jos on semmoinen epämääräisyys tai päämäärättömyys, voisi olla toinen myös hyvä. Epämääräisyys. Tämä on totta. Vaikea saada kiinni mistään, niin sitten ei voi tarttua, kun on vaikea saada niin kiinni. Niin kyllä, juurikin totta, tätä. Joo. Totta. Okei. Okay. Mikä on sun suosikki kirosana? Perse. Perse. Joo. Lapseni sanoi sen, kun se oli vähän yli vuoden, niin kuului keittiöstä. Voi perse! Ja tiedätte, millä silmällä mun mies katsoi siinä kohtaa mua. Anteeksi, ei saanut selitellä, mutta se on vähän olo. Joo. Mutta mä ymmärrän kyllä sen miehes reaktion. Okei. Okay. Mitä ääntä rakastat? Tähän on pakko käyttää enemmän sanoja. Mä en siis sano tylsän esiksi niin kuin joku vedenlopina kattoon tai joku, mutta sitten oikeasti on ihana, kun kuulee joku tuttu soittaa sulle puhelimella. Se puhelimessa sen toisen ääni, kun sä kuulet, niin se on ihana. Mutta sitä sä et voi sanoa yhdellä sanalla. Ei, eikä tarvikaan. Voin sen verran selittää. Mä vihaan puhua puhelimessa, niin mä en voi ymmärtää. Mutta olikin tutun ihmisen. Okei, okay, joo. Töiden raskaisiin hommiin kuuluu se, että joutuu soittaa kaikkia vieraille ihmisille puheluita. Joo. Okei, okay, mitä ääntä sitten inhoat? Meidän auton peruutustutka, joka huutaa väärässä kohtaa. Sillä ei tarvitse olla kuin puolimillinen tavara siellä takana, niin se huutaa siihen. Okei. Joo. Mitä muuta kuin tätä nykyistä omaa ammattiasi haluaisit kokeilla? Tämä on paha. Voisin olla joku oopperan semmoinen toi puvustusompelija. Okei. Mä ajattelin, että oopperan kuiskaaja. No, ei tällä äänellä. Ei kuiskata mitään. Joo. Okei. Okay. Ompelija. Ei mikä tahansa, kun semmoinen... Se on niin kuin oikea. Ei, kun joka tekee just puvustus. Niitä näyttäviä, puvustaja. Se on siinä näyttäviä. Joo. Okei. Okay. Missä ammatissa sä et haluaisi olla? No varmaan joku semmoinen niin kuin kaivostyömies tai joku sukellusvene-ihminen. En mä tiedä niille niin kuin oikein virallisia. Mutta missä pitäisi olla ahtaassa pimeässä, okay, semmoisessa. Viemärisukeltaja. Joo, just se. Joo, ei myöskään se. Hyi. Okei. Okay. Viimeinen kysymys. Jos taivas on olemassa, mitä toivot Jumalan sanovan sinulle saapuessasi taivaan portille? No okei, okay. tää on hauska. Tervetuloa. Sanoisi tiettyä, sitten tuu moikkaa tuttuja. Okei. Okay. Tuu moikkaa tuttuja. Koska siellä niitä on, niin sit tavallaan se on niinku positiivinen keissi, mennä sitten katsoa. Silleen. Tervetuloa. Täällä on bileet pystyssä. Joo. Hyvä. Hei, kiitos Anu, että olit täällä meillä vieraana tänään. Jos teillä on kysymyksiä Anulle tai mulle, niin tämä löytyy siis YouTubesta ja tuolta YouTuben kommenttikentästä. Sinne voi laittaa kysymyksiä, niin me kyllä niihin vastaillaan. Ja jos on juuri Anulle jotain kysymyksiä, niin me välitetään sitten kyllä eteenpäin. Kiitos, että olette mukana kuuntelemassa podcastia, katselemassa videota YouTuben puolella. Me näemme taas muutaman viikon päästä, kun seuraava podcasti tulee ehkä ensi kuun puolella. Mutta kiitos, kun katsoit ja kuuntelit. Heippa hei. Heippa.